Hei kaikki, valmistautukaa tarinaan, joka saa sydämenne sykkimään. Se on kertomus kielletystä rakkaudesta, salaisuuksista ja rohkeista valinnoista aurinkoisessa Kaliforniassa. Kuvittele nuori nainen, joka jää kiinni halun verkkoon, jonkun sellaisen kanssa, jota hänen ei pitäisi haluta, johtaa skandaaliin, joka muuttaa kaiken. Jos rakastat dramaattisia kertomuksia intohimosta ja petoksesta, tilaa nyt, jotta et jää paitsi yhdestäkään käänteestä, kommentoi alla, mitä sinä olisit valmis riskeeraamaan rakkauden vuoksi. Sukelletaan sisään. Olen Anna ja näin rakastuin isäpuoleeni Davidiin. Olin 18, juuri valmistunut lukiosta, asuin Orange Countyssa äidin ja hänen miehensä Davidin kanssa. Äiti meni naimisiin hänen kanssaan, kun olin 13, isän kuoleman jälkeen. David oli 40, pitkä, tummatukkainen ja sinisilmäinen, mikä sai sydämeni sykkimään. Hän korjasi asioita talossamme, grillasi hampurilaisia ja kertoi hölmöjä vitsejä. Mutta 16-vuotiaana huomasin hänen katseensa viipyvän, kun käytin cheerleader-hametta tai bikineitä uima-altaalla. Se ei ollut kammottavaa, se tuntui jännittävältä. Tiesin, että hän näki minut enemmän kuin poikapuolena. Aloin flirttailla takaisin, käyttää tiukkoja toppeja, pitää oveani avoinna vaihtaessani. Huomasin hänen tuijottavan leuka kireänä. Äiti, sairaanhoitaja, teki yötöitä. Jättäen meidät yksin, katsoimme elokuvia, pääni hänen olkapäällään, hänen kätensä hipaisten käsivarttani. Eräänä myrskyisenä yönä, kauhuelokuvan aikana, käperryin lähelle. Hänen sormensa lepäsivät reidelläni ja toivoin, että hän tekisi enemmän, mutta hän pysähtyi aina lyhyeen. Yhtenä kosteana heinäkuisena iltana äiti oli töissä. Olin huoneessani, Davidin vanha nappipaita päälläni, tuskin peittäen reisiäni. Käytin sitä tarkoituksella, se tuoksui häneltä. Hän koputti seisten oviaukossa, levoton. Anna, voimmeko puhua, hän sanoi matalalla äänellä. Nyökkäsin, istuen ylös, paidan noustessa korkeammalle. Hänen silmänsä lukittuivat jalkoihini, hän sulki oven, istui sängylleni. En voi lakata ajattelemasta sinua, hän tunnusti. Se on väärin, mutta olet kaunis. Sydämeni hakkasi. Tunnen samoin, kuiskasin. Hän kosketti polveani, sitten kysyi, voinko ottaa tämän paidan pois. Nyökkäsin, hengästyneenä. Kyllä. Hän avasi sen hitaasti, suudellen ihoani sen pudotessa pois. Olin alaston sen alla ja hänen kosketuksensa sytytti minut tuleen. Rakastelimme sinä yönä intohimoisesti ja intensiivisesti. Se oli ensimmäinen kertani, mutta hänen kanssaan se tuntui oikealta. Sen jälkeen makasimme sotkeutuneina lakanoihin, mutta aamunkoitto toi mukanaan pelon. Mitä olimme tehneet? Aamusen yön jälkeen oli puhdasta kiusallisuutta. Heräsin kahvin keittiön hajuun, äiti kotona yövuoron jälkeen juttelemassa töistä. David oli lieden ääressä tekemässä pannukakkuja käyttäen normaalia esittämistä. Huomenta, Anna, hän sanoi, mutta hänen silmissään oli syyllisyyttä ja halua. Mutisin takaisin, posket polttaen, vältellen hänen katsettaan. Äiti ei huomannut, liian väsynyt. Me pyörimme toistemme ympärillä koko päivän ohimennen käytävällä, mutisten anteeksi pyyntöjä. Ilma oli paksuna salaisuudestamme. Sinä iltana, kun äiti oli suihkussa, David koputti ovelle. Me emme voi tehdä tätä, hän sanoi, mutta hänen silmänsä kertoivat toista. Vedetän hänet sisälle suudellen häntä kovaa. Me rakastelimme taas, hiljaisempina, kiivaampina. Siitä tuli rutiinimme varastettuja hetkiä, kun äiti oli poissa. David on keittiössä, hänen kätensä reidelläni elokuvien aikana. Syyllisyys iski vahvana nähdessäni äidin halaavan häntä, tietämätön. Mutta jännitys oli voimakkaampaa. Davidin muistiinpanot reppuni sisällä, ajattelen sinua koko ajan, pitivät minut koukussa. Lähetin flirttailevia viestejä, sydän lyöden nopeammin. Äidin viikonloppumatka ystävien kanssa muutti kaiken. 2 päivän yksinolo, emme pidätelleet. Vietimme tunteja sängyssä,
tutkien, nauraen, puhuen. Kokkasimme yhdessä, tanssimme olohuoneessa, nukahdimme sotkeutuneina. Tuntui kuin se olisi ollut oikea suhde, mutta kun äiti palasimme salailemaan. Läheltä piti tilanteet kasaantuivat. Kerran hän melkein yllätti meidät suutelemassa autotallissa. Nauroimme jälkeenpäin, mutta pelästyimme. Sitten Davidilla oli työmatka San Diegoon. Sanoin äidille, että pysyn ystävän luona. Hotelli oli taianomainen merinäköala, suuri sänky. Rakastelimme loputtomasti, tilasimme huonepalvelusta, puhuimme unelmista. Rakastan sinua, Anna, hän sanoi. Rakastan sinua myös, vastasin, kyyneleet valuen. Kotiin palattuamme jatkoimme salailemaan, mutta valhe painoi raskaasti. Näin äidin suutelevan häntä ja tunsin pahoinvointia. David sanoi, että hänen avioliittonsa oli ohi, mutta olimme jumissa. Meidän on kerrottava hänelle, hän sanoi eräänä iltana kuuman autossa tapaamisen jälkeen. Suostuin kauhuissani. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Äidille kertominen oli vaikeinta, mitä olemme koskaan suunnitelleet. Viikonloput hotellissa San Diegossa olivat pakopaikkamme käsikkäin rannalla teeskentelemässä normaalia. Mutta kotona salailu tukahdutti meidät. Katselin äitiä, tietämätöntä, ja tunsin itseni petturiksi. David oli etäinen häntä kohtaan, säästäen hymynsä minulle. Jännitteet alkoivat vuosia sitten. 16-vuotiaana flirttailin, tiukat mekot, pitkät halaukset. Hän kosketti selkääni, hänen katseensa oli nälkäinen. Joulunmistelin suudelma kesti liian kauan, äidin nauraessa sen pois. 17-vuotiaana olin pakkomielteinen, himoiten hänen liikettään. Sinä yönä huoneessani, hänen paidassaan, pato murtui. Hänen tunnustuksensa, minun kyllä, sitten intohimo. Sen jälkeen suhteemme oli sähköistä. Suudelmia autotallissa, suihkuja yhdessä. Hän opetti minulle nautintoa. Toimin hänen nuoruutensa herättäjänä. Hotellimatkat olivat taivas, samppanjaa, roolileikkejä, syvällisiä keskusteluja. Olet sielun kumppanini, hän sanoi, mutta syyllisyys kalvoi. Äidin väsyneet hymyt vuorojen jälkeen tappoivat minut. David tunsi sen myös, hänen avioliittonsa oli hajoamassa, mutta hän pysyi velvollisuuden tunnosta. Läheltä piti, tilanteet olivat yleisiä. Kerran äiti tuli kotiin aikaisin, ehdimme hädin tuskin pukeutua ajassa. Nauraamisen jälkeen tiesimme, että se ei voisi kestää. Suunnittelimme myönnytyksen perjantai-illalle. Äiti teki lasagnea, hänen erikoisuutensa, istuimme, ilma raskas. Äiti, meidän täytyy puhua, David aloitti, ääni väristen. Tartuin hänen käteensä, olemme rakastuneita, tokaisin, hänen kasvonsa jähmettyivät, sitten vääntelehtivät. Mitä? Hän huusi, tyttäreni, aviomieheni. Hän heitti lasinsa, rikkoen sen. Olet inhottava, hän huusi Davidille, sitten minulle, kuinka voit pettää minut. Yritin selittää, mutta hän ei kuullut. Hän käski Davidin lähteä, kutsui minua nimillä. Pakkasin laukkuun ja seurasin häntä, kyyneleet valuen. Ajoimme motelliin, hiljaisia, mutta yhdessä. Ystävät lähettivät viestejä, järkyttyneinä, perhe kutsui meitä sairaiksi. Sivuutimme heidät, takertuen toisiimme. Sinä yönä halvassa huoneessa David piti minusta kiinni. Me selviämme, hän sanoi, uskoin häntä, mutta äidin menettäminen sattui. Kotoa lähteminen oli kuin hyppy kielekkeeltä. David ja minä kirjauduimme motelliin, neonvalo surisi. Pidimme toisiamme, äidin huudot kaikuivat päässäni, petturi, inhottava. Se sattui, mutta en voinut katua Davidia. Rakkautemme oli todellista, vaikka se syntyi salassa. Suunnittelimme muuttoa pohjoiseen, Oregoniin, uutta alkua varten. Seuraavat viikot olivat kaoottisia. Vuokrasimme pienen asunnon Portlandissa, David sai myyntityön, minä aloitin yhteisöopiston, opiskellen taidetta. Olimme köyhiä, mutta onnellisia, rakentaen elämää. Rakkautemme syveni ilman salailua.
Kokkasimme takot, tanssimme ahtaassa olohuoneessa, rakastelimme öisin. Maalasin, David katsoen ihmeissään. Olet uskomaton, hän sanoi, suudellen minua. Mutta äidin poissaolo kirpaisi. Tarkistin puhelimen toivoen tekstiviestiä, ei mitään. Ystävät lakkasivat soittamasta, perhe kartti meitä. Huhut isäpuolisuhteestamme levisivät verkossa. Poistimme sosiaalisen median, kyllästyimme vihaan. David tunsi myös syyllisyyttä. Hän oli kerran rakastanut äitiä. Juttelimme myöhään, lohduttaen toisiamme. Olemme sen arvoisia, sanoin. Vietimme hotelliviikonloppuja, varasimme matkoja uudelleen yhdistymiseksi. Eräänä matkana kodikkaassa mökissä puhuimme tulevaisuudesta, avioliitosta, ehkä lapsista. Se tuntui mahdolliselta. Palattuamme Portlandiin asetuimme rutiiniin, taidekurssini menivät loistavasti, Davidin työ kukoisti. Olimme tiimi, jaoimme unelmia. Mutta skandaali viipyi. Serkku lähetti sähköpostia kutsuen meitä sairaiksi. Emme välittäneet siitä, mutta se satutti. Rakkautemme oli koetuksella, mutta se piti vahvana. Eräänä iltana David kosi, polvistuen pienessä keittiössämme. Mene naimisiin kanssani, Anna, hän sanoi, pitäen yksinkertaista sormusta. Itkin sanoen kyllä. Suunnittelimme pienen häät, rantaseremoniat, vain me kaksi. Äidin hiljaisuus oli varjo, mutta ilomme oli kirkkaampaa. Menimme naimisiin Oregonin tähtien alla, luvaten ikuisuuden. Elämä oli parempaa kuin koskaan, intohimoinen, rehellinen. Häät olivat pienet, mutta täydelliset. Ranta Oregonissa, aaltojen isku, vain me ja ystävä todistajana. David ja minä vannoimme rakastavamme kiihkeästi, menneisyydestä riippumatta. Äidin poissaolo sattui, mutta ilomme oli vahvempi. Asetuimme Portlandin elämäämme, kodikkaaseen asuntoon, joka oli täynnä maalauksiani ja hänen nauruaan. Davidin myyntityö kasvoi. Kävin lisää taidekursseja, haaveilin gallerianäyttelystä. Matkustimme viikonloppuja Seattlessa, automatka Yellowstonen kansallispuistoon. Rakkautemme oli intohimoinen, seksiä päivittäin, mutta myös helliä hetkiä, kuten yhdessä aamiaista kokaten tai syleillen sateen aikana. Skandaali haalistui, mutta äiti ei koskaan ottanut yhteyttä. Lähetin kirjeitä, toivoen, mutta sain hiljaisuuden. Se satutti, mutta David oli kotini. Hankimme koiran, karkean katukoiran nimeltä Max, ja suunnittelimme lapsia jonain päivänä. Elämämme oli parempaa kuin olisin kuvitellut, vapaata, rehellistä, meidän. Ystävät Portlandissa hyväksyivät meidät, kysymyksiä ei kysytty. Järjestimme illallisia, nauroimme viinin äärellä, elimme täysillä. Näin jälkeenpäin tarkasteltuna matka oli villi. Se ensimmäinen yö hänen paidassaan sytytti kaiken. Salaisuus, hotellipakenemiset, tunnustus, ne koettelivat meitä. Mutta selvisimme vahvempina. David on sielun kumppanini, ei vain rakastaja. Kohtasimme tuomitsemista, menetimme perhettä, mutta saimme rakkauden täyttämän elämän. Jos olet kielletyssä romanssissa, tiedä, että on mahdollista löytää onnellisuus. Se on sotkuista, mutta sen arvoista. Kiitos, että liityit Annan ja Davidin tarinaan. Jos tämä rakkaustarina vastoin kaikkia todennäköisyyksiä kosketti sinua, jaa se ystäville. Paina tilaa saadaksesi lisää oikeita, raakoja tarinoita intohimosta ja toisista mahdollisuuksista. Kommentoi alle, mitä mieltä olet heidän valinnastaan. Taistelisitko rakkauden puolesta näin? Pysy kuulolla saadaksesi lisää.